Tänään on iso päivä Akateemisen kirjakaupan AkaTV:ssä, koska tuolla sisällä mä tuun pian tapaamaan kaksi kirjamaailman giganttia. Vilja-Tuulia Huotarinen Turun kirjamessuilta ja Ville Blofeld Helsingin kirjamessuilta istuu ilmeisesti jo tuolla sisällä. Me tullaan katsomaan ja käymään läpi koko Suomen kirjajulkaisu tältä syksyltä ja päättämään, mikä on definitiivisesti odotetuin teos tänä syksynä. Vilja-Tuulia on siis ohjelmapäällikkö Turun kirjamessulla, Ville Helsingin kirjamessulla, joten he, jos jotkin tietää, mistä puhutaan. Mutta mä en aio antaa niiden odottaa. Terve. Tähän olette Vilja-Tuulia Huotarinen ja Ville Blofeld, ja te olette kirjaihmisiä. Joo. Vilja-Tuulia, mä oon lukenut netistä, että sä olet julkaissut teoksen, jossa sanottiin, että sä olet runouden Sanna Marin. Niin onko se myös kirjamessujen Jenni Haukio? Kirjamessujen Jenni Haukio. Mä en tiedä, se Sanna Marin kuulosti ehkä paremmalta. Mutta avataan vähän. Siis olet kirjoittanut runoteoksen. Joo. Kyllähän runous on semmoista, että siinä tarkoitus on puhutella henkilökohtaisesti. Ja kirjamessut, vaikka se on niin suuri tapahtuma, niin siellä kun kukin istuu omine ajatuksineen ja kuuntelee esiintyjiä, niin siinä voi tulla aika diippiä. Sinulla on siis runoilija, kirjailija taustaa. Ville? Minulla ei. No, mutta mä oon nähnyt, että sä oot kirjoittanut jotain tässä vuosien mittaan. Mä oon niin kuin entinen toimittaja, ja mä silloin toimittaja-aikoina tein jotain tietokirjoja. Okei. Okay. Mut mä en niin kuin, tässä on oikea kirjailija, ja mä oon vaan tämmönen harrastaja. Me ollaan tultu tänne pläräämään näitä kustantien katalogeja. Me ollaan tultu valitsemaan odotetuin syksyn kirjauutuus. Ja sä toivottavasti ymmärrät, kuinka kiusallinen tehtävä tämä on meille, kun meidän tehtävänä on messojen puolesta olla mahdollisimman monipuolisia ja tasapuolisia kaikkia kirjallisuuden genrejä ja kirjailijoita ja kustantajia kohtaan, niin sä vaadit valitsemaan. Kyllä, mutta mä oon myös lukenut, että Helsingin kirjamessujen teemana tänä vuonna on valta. Näin ja, on. Ja teillä sitä on. Miten tämä teema valta esimerkiksi syntyville? Se oli mun mielestä tuntui tärkeältä ja kiinnostavalta aiheelta nyt. Helsingin kirjamessuilla on siis yli 800 ohjelmanumeroa. Aika paljon se ohjelman kuratointi on sitten myös vaan semmoista niin vyöryn pohjailemista. Että niin kuin tuolta vyöryy sisään nyt esikoiskirjeet ja tuolta vyöryy sisään käännöskirjeet ja tuolta vyöryy sisään niin kuin, lastenkirjallisuus. Helsingissä se valinta tapahtuu just siinä, että valitaan sitten joku niin kuin kärkiteema tai niin. Onko Vilja-Tuulia Turussa mitään teemoja tänä vuonna? Joo, Turussa on tanssi. Ja tämä johtuu siitä, että siellä on ollut nyt perinteenä nostaa joku toinen taiteenlaji kirjallisuuden rinnalle ja sillä tavalla tuoda sitä esille. Tanssista kertovia kirjoja ei varmaan ole mitenkään pyörimässä. Ei. Eli tämä tarkoittaa vaan sitä, että lyöttäytyy yhteen tanssi ja kirjallisuus. Eikö toi on tässä hyvä, koska yleensä se on viini, joka on kirjan kanssa laitettu yhteen. Sehän on erinomainen yhteen. Joo, enpä sano sitä. Ne on joka tapauksessa. Mutta miksi ei tanssi jonain muodossa? Musta on näitä ihanaa ihmisiä, kun se on siis vuosia, on sekä Turussa että Helsingissä järjestetty tämä viinimessut ja kirjamessut yhtä aikaa rinnakkain. Ja se on osoittautunut menestysyhdistelmäksi. Ja siinä on musta jotain ihanaa semmoista inhimillistä, että kaikki tajuu sen heti, että miksi se on hyvä yhdistelmä. Okei. Okay. Te olette nähneet nämä kaikki, ja mun mielestä on aina mielenkiintoista tietenkin, että kuka on nostettu kanteen, koska siihen ladataan ne isoimmat odotukset. Arnold Schwarzenegger. Arnold, se pelastaa lukemisen Suomessa, ilman muuta. Tiedättekö teille, mistä on kyse tässä? Mitä Arnold on kirjoittanut? Mä en tiedä. Valitettavasti Arnold ei ole tulossa. Niin, mä en tiedä, ei ole Turun messuille, mutta ei Helsingin. Promotoiman uutta Fubar Netflix-sarjansa. Mutta okei, mä oon lukenut netistä. Vilja-Tuulia, että sä asut osittain Reykjavikissa. Se on varmaan Satu Rame tuttu. No niin on.
Ja siis Satu Rämähän teki keväällä jotain, mitä en tiedä, onko kukaan tehnyt. Hän oli 3 kirjaa top 10:ssä ja 2 niistä ei ollut ilmestynyt. Joo. Kyllä sillä jo saa paikkansa. Tuossa ilmiössä on musta upeeta se, että se ilmiö on syntynyt niin kuin lukemisen kautta. Että siis ihmiset jonottaa niitä kirjoja, koska ne on rakastunut ensimmäiseen kirjaan. Ja Satu Rämön kirjojen lukemisen kautta pitkältä aikaväliltä, koska hänen tietokirjansa myös oli tosi suosittuja. Mm. Ja mun mielestä se oli vaan ajan kysymys, koska hän kirjoittaa fiktiota, koska hän kirjoittaa tietokirjansakin todella taitavasti. Mä muistan, että se kirjoitti jo hyvin, kun me tunnetaan 10 vuoden takaa, kun me molemmat oltiin bloggereita. And look at us today. Entäs isänpäivähitti Miksu Aaltolan teos? Hänen viime vuonna ilmestynyt teoksensa oli hyvin suosittu. On kiinnostavaa nähdä, miten niin kuin muuttaa tätä auraa, mikä Aaltolan ympärillä nyt tämä presidenttiehdokkuus. Niin, oli... Hän ei olekaan niin kuin, tavallaan objektiivinen asiantuntija ja tietokirjailija, vaan hän on presidenttiehdokkuus. Ja ainoa mies, joka välittää Suomesta, vai mitä se meni? Hei, mutta mitäs itse, kun te olette näitä katsonut, niin mitkä teidän omat tärpit on? No vielä ei ole monikaan näistä ehtinyt ilmestyä, mutta pitää sanoa, että siellä näin käännöspuolelta Jennifer Eganin Candy House tulee nyt piparkakkutalo tuolta Keltaisen kirjaston puolelta. Mä oon lukenut sen englanniksi, se on aivan huikea. Etsä mitä, se oli mulle se on mun kesken. Joo. Onko se aluksi vähän vaikea? Joo. Joo, se alku on vaikea, mutta kun jatkat siitä vaan eteenpäin, niin sitten se alkaa. Pitäisikö mun ottaa suomennosta? No en tiedä. Mä rakastan Jennifer Eganin kirjoja, tämä sellaista työtä, mitä Keltainen kirjasto tekee, että ei ole vaan nämä kotimaiset kirjat täällä pyörimässä, vaan tuo näitä käännöksiä. Oli supeeta sanoa, että tulee tapaamaan Jennifer Eganin Turkuun, mutta ei nyt kuitenkaan. Valitettavasti. Okay. Sellainen kirja, mitä mä otan kovasti, on toi. Nyt mä joudun paljastamaan, että mä en lonkalta muista. Täältähän se olikin. Siltalalta tulee Hannu Harjun henkilökuva Jukka Kajalasta. Siis musta piti tulla aikoinaan teatterikriitikko. Ja ryhdyin ihan opiskelemaan teatteritiedettä. Sitten mä esittelin itteni kaikkea, että mä oon teatteritieteen dropout, koska sitten se homma jäi. Mut syyllinen siellä oli Jukka Kajala silloin aikoinaan. Mä ihailin häntä niin kuin kriitikkona ja kirjoittajana niin paljon. Ja nyt vihdoin tulee niin kuin kokonainen henkilökuva hänestä. Pelätty, parjattu, palvottu. Ja katso, siis jo nämä kuvamaistiaiset. Tässä on aika passion for fashion näissä. Joo, kuvissa. Kyllä. Mä kuvittelen, että tämä on niin kuin aika valtava työ pitää kaikki langat käsissä. Ehdittekö sitä lukea? Oletteko lukenut kaikki kirjat Suomessa? Kaikki kirjat. Totta kai sitä koko ajan lukee. Jätän myös kesken. Koska tähän työhön nyt tuo kirjamessuillahan, siihen kuuluu kuitenkin paljon myös sitä, että meille esitellään näitä kirjoja, kerrotaan näistä. Usein sitten on saatettu lukea jotain samalta kirjailijalta aiemmin, mutta ei tiedetä vielä siitä uudesta kirjasta mitään. Niin kuin tavallaan yrittää ennakoida ilmiöitä. Mm. Tämä on esimerkiksi yksi semmoinen, joka on hyvin mahdollisesti saattaa olla suuri puheenaihe, tai sitten ei. Mutta tulee ilmestyy siis suomeksi juuri Pulitzerin voittanut romaani Hernán Díazilta, joka on semmoinen argentinalaistaustainen nykyään jenkkikirjailija. Musta tuntui viime vuoden kustannusohjelmia läpikäydessä, niin mulla tuli vähän semmoinen apea fiilis jossain kohtaa, kun musta tuntui, että semmoisia suurmieskirjoja riitti. Niin nyt musta tuntuu, että tänä vuonna ainakin mun silmään on osunut myös suurnaisteoksia. Raija Oranen kirjoitti Armi Ratiasta, on tulossa Maija Vilkkumaan elämänkerta, on tulossa, että suuresti odotan Eini Junkkaalan kirjoittama Pirkko Taisio elämänkerta. Siinä on ehkä mielestäni positiivinen kehitys. Säntykalenteri. Suosittu kissakalenteri vuodelta 2024. Oululainen kissa, joka on todella suosittu Facebookissa, joka puhuu Oulun murretta. Ja tässä lukee, sämpykalenteri seinällä pitää happamuen loitolla koko vuoden. Ja mun mielestä on ihan mahtava niin kuin tämä genre. On. Et mun mielestä aina joka vuosi oli joku semmoinen niin kuin naukumaakari. Varmaan niin kuin Egyptin ajoista saakka, jota ihmiset rakastaa. Ja sitten kun sitten yhdistää siihen, että se puhuu murretta. Näyttää siltä, että tuo konsepti olisi kopioitavissa. Sämpy, vuodesta toiseen. Mä en tiedä, onko tämä epäoikeudenmukaista sanoa näin, mutta kun puhuit sämpystä, niin mulla tuli mieleen semmoinen, joka oli meillä Helsingin kirjamessa viime vuonna, semmoinen neule viikinkiäijä. Semmoinen paidaton, pitkähiuksinen viikinkiherra, jossa on tullut valtava ilmiö, kun hän on ruvennut tekemään neulekirjoja.
sitten kun tätä esiteltiin, niin ilman muuta halutaan hänet Helsinkiin. Mutta on hyvä show. Sounds like a phenomenon. Niin, sitten hän tuli ja hän oli ilmiö ja kaikki rakasti häntä. Mutta sitten mulle selvisi, kun hän oli siellä käynnössä niin kirjoineen, että ne ei ole edes sen ohjeita. Okay. Tai se ei ole edes tehnyt niitä aitoja. Se on vaan niinku tän koko ilmiön kasvot. Nähän niinku sämpyy. Mut se oli jotain samaa ehkä sämpyy. Mut oliks se siis silloin niinku Thorin laserin mukaan oli niinku ripped? Mut ilmiö kantoi. Mä jotenkin mä olin kuvitellut, että siinä olisi ollut vielä sit tää, että ne on niinku hänellä. Mennäänkö jo siihen teidän suosikkiin? Mä heti otti vatsan pohjasta, kun sanoin, että mennään suosikkiin. Ei, okei, mut hei, let's ease it in. Ollessani matkalla tänne tapaamiseen, niin mä mietin, että jos mä ottaisin ihan semmoisen henkilökohtaisen, että mitä mä ihan oikeesti ihmisenä, miehenä ja niin kuin yksilönä odotan, niin se on semmoinen kirja. Ootko lukenut Hamletin? En. Maggie O'Farrellin kirja Hamlet, joka oli ilmestynyt pari vuotta sitten ja sai kaikki mahdolliset palkinnot maailmalla. Ja se oli siis William Shakespearein kuolleen pojan Hamletin tarina. Mä luin sen kesällä ja meni jotenkin ihan sekaisin siellä. Se oli musta superhieno. Ja suomeksi ilmestyy tänä vuonna tämän O'Farrellin uusi kirja Lucrezian muotokuva, joka kertoo taas Medicien. Se on samantyyppinen kuin historiallinen story Medicien. Niin nyt mä tietenkin siis kielitippelä ootan, että pääsen siihen kiinni, kun mä niin menin jalat alta tosta. Mutta kiusallisesti se ei ole syksyn julkaisuohjelmassa, vaan se oli ilmestynyt ilmeisesti jo keväällä. Mitäs Vilja Tuuli, onks? Risto Isomäen muistelmat haluan lukea ja Juha Kauppisen teoksen näistä lajeista, jotka katoavat. Sitten on tietenkin niin monia romaaneja, joita haluaa lukea. Koiran runoutta tulee, ne kaikki aion lukea. Koiran runoutta? Kolme runokirjaa, jossa puhutellaan koiria. Tää on nyt kanssa. Teillä on vähän totta vähän samaa. Mulla meni vähän tää ohi, koska tähän kuulostaa tiedätkö, mun jutulta. Eli luetaanko niitä koirille? Miksei, mutta runo puhuttelee perheessä olevaa koiraperheen jäsentä. Mutta peräti kolmas. Hanna Storm, Silja Kejonen ja Henrikka Tavi. Saaks teille tuoda koiria? Varmasti. Lukukoirathan on nykyään ihan joka paikassa. Tämä on en tiedä mitä tämä kertoo musta, mutta me ihan oikeasti ootan Tapio Väriholmin uutta Oonu Koivisto-tutkielmaa. Okei, siitä löytyy vielä sanottavaa. Mä oon kuullut huhuja, että tässä on saattaa olla uutistakin. Mm-hmm. Mikäs sitten on se teidän suosikki näistä kaikista? No siis mun suosikki nyt kyllä syksyllä on se käännösteos, se Jennifer Egan. Se on sun suosikki? Piparkakkutalo, joo. Et mä oon nyt se jo lukenut englanniksi, mutta mä oon iloinen, että se tuli näin pian suomeksi. Hieno teos tulevaisuuden yhteiskunnasta. Musta on aina tärkeää se, kun kirjailija uskaltaa käsitellä tätä päivää ja mennä vähän sen, olematta varsinaisesti skifikirjallisuutta, niin mennä niin kuin näiden tämän kaiken välineellistymisen ja laitteiden kanssa niin kuin eteenpäin. Tässä me selviydytään ja tehdään asioita. Tosi hyvä. Entäs Ville? Tämä niin kuin spoilasi sitten. Yleisistä kulttuurisista syistä. Hän on hieno kirjan aika. Ja kirjakritiikki on pinnalla. Ja Hannu Harju on vielä itse entinen kulttuuritoimittaja. Et on mahdollista, että tämä kirja käsittelee. On myös kiinnostava puheenvuoro kritiikistä. Kajavahan oli siitä hieno kriitikko. Se oli tosi kriittinen, kun se oli kriittinen, se oli välillä ihan kohtuuten ja kaikkea. Mutta sitten se oli siis teatteri- ja TV-kriitikko. Pari kertaa vuodessa se niin kuin haltioitui jostain. Mutta sitten trumpetit soi ja viulut ja sellot ja niin sitten ei niin kuin ylisanoja pidätelty. Niin se oli, mä muistan, että mä silloin niin kuin nuorena mä luin niin sen tekstejä, niin mä ihailin sitä, että se oli tämmönen niin kovaksi kielitty kriitikko, mutta se oli säilynyt tää haltioitumisen taito. Niin, mutta toihan on ihan parasta, että siinä on silloin koko ihmisen ja käyttää sitä valtaansa sen suhteen, mikä se tehtävään on luotu, eli tulee jaotella, arvioida taidetta, samalla näyttää tunteensa sen suhteen. Haluatteko te kuulla mun suosikin jo? Tosi mielelläni. Mä arvasin, että teillä on tämän tyyppiset teokset, että mä haluaisin lähteä vähän saman suuntaan. Ja mä oon valinnut Verson luetteloista kirjan Laura Suomelin ja Väinö Heilösen kirjan Säbähamsterit turnaustäpinöissä.
joka on helppolukuinen kirja, lähinnä niin kuin nuorille lapsille. Joo. Nämä on näitä lukupaloja. Nämähän on tosi tärkeitä. Siis ekaluokkalaiset rakastaa. Kuunnelkaa nyt tätä. Säbähamsterit eivät ole pysyneet nahoissaan, kun kauan odotettu turnausmatka koittaa. Mutta turnauksen täyttää päätösdisko ja vastapuolella pelaa ihana hamsterityttö. Muistaako kukaan niillä tärkeintä itse peliä? Mä tykkäsin, kun me ilmoitettiin tämä, että Helsingin kirjamessujen teemana on valta. Niin sit mä satuin silloin kuuntelemaan sen kirjapodin, missä on kirjailijahaastattelu, missä kirjailija sanoi, että ihan kaikki inhimillinen kommunikaatio on valtaa tai vallankäyttöä, mikä on ihan totta. Ja sit mulla jäi se pyöriin päähän, mä ajattelin, että no niin, että siis Rasmus Nalle on valtakirjallisuutta. Että tolle ajatellen kaikki säbähamsterit on valtakirjallisuutta. Mut meillä on nyt vaikea tehtävä. Meillä on kolme kirjaa tässä. Ja meidän pitää päättää se on näistä kolmesta, että mikä on se odotetuin teos näistä kaikista. Onko sulla joku metodi tähän? Olispa. Siis lastenkirjallisuushan on tosi tärkeää. Siinä aika paljon täytyy nähdä vaivaa sen suhteen, että juttelee niistä kirjoista. Kuulostaa siltä, että kyllä mä ton kohta tuosta luen. Joo, ja siis mulla on itselläni kolme lasta ja mä tiedän, että sitä helposti niin kun vaan lukee niitä vaikka niin kuin Eemeli-kirjoja, mutta ne sijoittuu johonkin semmoiseen aikaan, missä on niin kuin hevosia ja siitä on jo niin kauan, että mä rakastan sitä, että tämä on ankkuroitu nykyaikaan. Siis tuohon perustuu Supermarsun menestys niin. Ja Paula Norosen nerokkuuteen, mutta sitten mä luulen, että siinä puhuttelee kohdeyleisöä myös just se, että se tapahtuu tässä ajassa. Ehkä se ei ole tämä kirja kuitenkaan. Mä voin... No sitten me keskustellaan näistä. Tän on nyt kääntänyt kukaan. Suomentajan nimi pitäisi olla, joo, Helene Butzow. Silleen sä oot kyllä vahvoilla tässä, että tosiaan toi on jo alkukielellä kiinnostanut mua. Mutta jäi kesken. Ja toisaalta se ajatus siitä, että kritiikki on tällä hetkellä ollut paljon keskustelussa ja tässä on nyt kriitikon elämäkerta. Että kyllä mä oon valmis Sitten se on tää. Onko se tää? Annetaan aplodit itsellemme. Sitä paitsi, tiedätkö mitä? Tää on Siltalan kirja ja tätä kuvatessa tänään vietetään Siltalan kustantamon 15-vuotis syntymäpäivää. Shut the door. Ei olekaan niin yllätys. Ah, wow! Hannu Harjun kirjoittava Kajava kirja on Suomen odotetuin kirja uutuus syksyllä 2023. Miten me saatais Hannu Harjulle tää kerrottua? Onko teillä sattumalta se numero? Joo. Sulla on se numero? Mulla ei oo. Okei, ei muunkaan. Soitetaan. Laita kaiuttimella vaikka, niin kokeillaan, mitä tapahtuu. Kukaan nykyään vastaa puhelin. No se on kyllä totta. Hannu Harju. Joo, hei, Kasper Strömman täällä, terve. Mä soitan akateemisesta kirjakaupasta. Me tehdään Akateemee YouTube-kanavaa. Joo. Mulla on mukana täällä Vilja-Tuulia Huotarin ja Ville Blofield, kirjaihmisiä. Kyllä. Ja kyllä. Me istutaan tässä pyöreän pöydän äärellä. Me katsotaan läpi kaikki Suomen kustantamojen katalogit. Me ollaan katsottu tuhansia kirjoja ja me ollaan tultu siihen tulokseen, että sinun teoksesi Kajavasta on Suomen odotetuin kirja syksyllä 2023. Ehkä tosistaan näin. Näin tässä kävi. Oho, Kasper, sinut tunnetaan humorimiehenä, mutta tämä pitää ilmeisesti tosissaan. Tämä pitää ottaa tosissaan. Mä luulen, että se oli Ville Blofield tässä, joka toi sun kirjan niin kun lämäytti sitä tähän pöytään. Ja Ville, sulla oli hyvät perustelut äsken. Niin, mä sanoin, että se on siis tietysti kulttuuritekona tärkeä toi kirja, mutta mulla oli niin kun henkilökohtaiset syyt, että koska mä oon ollut niin suuri Jukka Kaiva -fani teiniässä, niin odotan kirjaa suuresti. Tää lyö mut ihan hepnaarilla, mitä se kertoo sen kirjasyksystä, mutta olen tästä kovin otettu. Mä ihan sanaton. Sietää ollakin, mutta saako kysyä vähän prosessista? Kestikö kauan kirjoittaa esimerkiksi? Oliko hankalaa? Hankalin puoli oikeastaan se, että kun Kajava oli hirveän yksityinen ihminen, ja sitten se on kuitenkin henkilökuva. Henkilökuva ennen muuta niin kuin journalistista ja kriitikosta ja kulttuurivaikuttajasta. Niin sitten Vilja-Tuulia sanoi tässä, että toivottavasti tämä on myös kirja niin kuin kritiikistä. On se, joo, se on sitä. Siis kun se
pyrkii luomaan kuvan siis Kajavasta niin kuin kriitikkona. Mä ihmettelin välillä, mitä se kesti sitä painetta ja sitä myös sitä niin kuin, suoraan sanoen sitä niin kuin antipatiaa, mitä erityisesti tekijältä tuli ja toki välillä tuli kuraa myös katsojilta, koska aina näkyvyysistä ei kaikki tykännyt. Mutta siis se, mikä oli vaikeinta, varmaan se jatkuva kysymys, että onko tämä koko totuus, että kun elämäkertahan on teoria ihmisestä ja väite, mutta siinä on niin riittävästi uutta tietoa, että se tekee itteni niin tyytyväiseksi. Tiedetäänkö me jo milloin tämä on kaupoissa? Tämä on syyskuun viimeisellä viikolla. Eli Turun kirjamessujen aikaan? Mä juttelen siellä Mikko Koukin, teatterijohtaja Mikko Koukin kanssa kritiikistä ja Kajavasta siellä messuilla. Hienoa. Ehkä mille tuli tämä tiesikin, mutta joo. Saadaanko me vielä antaa iso käsi täällä akateemisessa kirjakaupassa tälle saavutukselle? Siis otan sen nöyränä vastaan. Tämähän on hieno kunnianosoitus. Kiva. Oi. Tämä tuli ihan puskasta. Kiitos. Hei, mutta onneksi olkoon vielä kerran. Okei. Okay. Hei, kiitos oikein paljon. Terveisiä meiltä. Moi. Kiitos. Moi moi. Noin. Sähän otti sen hyvin. Joo, ei suuttunut. Niin, se on hyvä merkki kirjailijassa. Me tehtiin hyvä työtä. Se oli tärkeä se sun säbä. Jonkun on puolustettava säbähamsterit. Ja se oli nyt minä. Mut hei, kiivas messu syksy tulossa. Turun kirjamessu syyskuun viimeisenä viikonloppuna 29.9.–1.10. Helsingin kirjamessut heti perään 26.10.–29.10. Mä oon käynyt molemmissa. Death, no niin. I said it. Onks tää, pidetäänkö sovittuna? Me pidetään sovittuna. Mä en ole ihan varma Turusta. Nyt mun on pakko mennä Turkuun. Ei se mitään. Hei, kiitos teille molemmille ja mä menen nyt odottamaan, että Hannu Harjun kirja ilmestyy. Niin mekin. Nähdään messuun.